Shalom ja tervetuloa takaisin Israelin Alinen kanssa. Tänään tulimme tutustumaan yhteen Jeesuksen kiroamista 3 kaupungista. Tervetuloa Korasiniin. Tutustumme tämän paikan järisyttävään arkeologiaan, johon kuuluu Medusa-hahmoja, tekopyhien tuoli ja paljon muuta. Ja tämä auttaa meitä ymmärtämään, miksi Jeesus päätti tuomita tämän kaupungin. Ja sitten, jos olette valmiita, Aloitetaan. Jeesus kiroaa 3 kaupunkia, Kapernaum, Betsaida ja 3. Korasin. Voi sinua Korasin, voi sinua Betsaida. Sillä jos Tyroksessa ja Sidonissa olisi tapahtunut ne ihmetteot, jotka on tehty teidän keskuudessanne, he olisivat jo kauan sitten tehneet parannuksen istuen säkissä ja tuhkassa. Mutta tuomiopäivänä Tyroksella ja Sidonilla on helpompaa kuin teillä. Entä sinä, Kapernaum, luuletko kohoavasi taivaaseen? Sinut syöstään alas helvettiin. Jeesus tuomitsi nämä 3 kaupunkia, koska ne olivat nähneet monia Jeesuksen ihmeitä. Suurin osa hänen palvelustyöstään tapahtui juuri täällä. Kuitenkin nämä kaupungit, vaikka he näkivät kaiken tämän, eivät muuttaneet teitään. Millaisia tapoja ne olivat? Senkin näemme tänään. Mutta ensimmäinen ja tärkein kysymys, johon tulimme vastaamaan, on se, onko tämä kaupunki, jossa olemme nyt, onko tämä oikea raamatullinen Korasin? Tämä oli yksi suurista keskusteluista raamatullisessa arkeologiassa. Yli 100 vuoden ajan arkeologit ovat keskustelleet siitä, onko tämä todella se Korasin, jonka Jeesus kirosi. Ja lopulta uudet arkeologiset kaivaukset onnistuivat paljastamaan totuuden. Lähdetään nyt yhdessä tutustumaan Korasiniin ja tapaamme myöhemmin arkeologi Ahia Tavor Kohenin. Arkeologi, joka onnistui paljastamaan totuuden Raamatun Korasinista. Tulkaa siis mukaan! Voimme nähdä, kuinka nämä talot ja itse asiassa koko tämä kaupunki on rakennettu mustista kivistä. Katsokaa niitä tässä. Nämä ovat basalttikiviä ja siinä on järkeä, sillä tämä erityinen alue Galileassa, kuten myös kaikki Golanin kukkulat, ovat luonnostaan muodostuneet basalttikivestä. Joten ihmiset täällä eivät hakeneet kiviä kaukaa, vaan käyttivät ympärillä olevia materiaaleja. Ja voimme nähdä säilyneitä lattioita, seiniä, ikkunoita, mutta yksi asia puuttuu täältä. Mikä tästä kaupungista puuttuu? Kattoja. Missä talojen katot ovat? Koko talon rakenne tehtiin paikallisesta basalttikivestä. Kuitenkin osa katoista tehtiin seuraavalla tavalla. Suuria puunrunkoja asetettiin päästä päähän. Niiden päälle laitettiin pienempiä oksia ja niiden päälle olkia. Ja kaiken tämän päälle tuli vielä yksi kerros savea. Ja kaikki tämä tiivistettiin. Joten tällainen tiivistetty katto tehtiin orgaanisista materiaaleista. Ja 2000 vuoden kuluttua nämä katot ovat jo kauan sitten kadonneet. Ne hajosivat ja muuttuivat jälleen osaksi maata. Täällä Korasimissa oli myös kivikattoja, joita kannattelivat kaaret, kuten tämä tässä takanamme.
Mutta nekään eivät kestäneet Galilean tuhoisia maanjäristyksiä. Mutta jos ajattelemme Jeesuksen aikaa, suurin osa sen ajan katoista oli oikeastaan tehty puusta, oljista ja savesta. Ja tämän tyyppinen katto liittyy arkeologisesti yhteen niistä ihmeistä, jonka Jeesus teki yhdessä tuomituista kaupungeista, kirotuista kaupungeista. Jos luemme Raamatusta sen ihmeen, jonka Jeesus teki Kapernaumissa, kun hän paransi halvaantuneen miehen, muistetaan tarinan alku. Jeesus oli Kapernaumissa jo palvelutyönsä huipulla, ja väkijoukot tulivat hänen luokseen ja pyysivät parantumista. Ja eräs mies halusi Jeesuksen parantavan hänet, mutta hän oli halvaantunut. Hän makasi paareilla. Ja hänen ystävänsä eivät päässeet Jeesuksen luo väkijoukon keskellä. Mitä he sitten tekevät? He kiipeävät talon katolle, purkavat osan kattoa ja laskevat tämän miehen paareilla alas. Ja tämä mies, joka tuotiin paareihin sidottuna katon aukon kautta, lähti kävellen ulos talon etuovesta. Mutta katsokaa, jos koko talo ja katto olisivat olleet kivestä, he eivät olisi pystyneet purkamaan sitä helposti. Mutta puinen katto, olki ja savi, kyllä, se on helposti purettavissa ja myös helposti myöhemmin korjattavissa. He pystyivät myöhemmin korjaamaan katon. He eivät aiheuttaneet vakavaa vahinkoa talolle, koska se olisi ehkä loukkaus tehdä niin, pyytää ihmettä aiheuttamalla suurta vahinkoa toiselle perheelle, jonkun kotiin. Ja juuri se, mikä oli täällä joka vuosi tavallista, oli se, että näiden kattojen savi alkoi irrota sadekauden aikana. Ja heillä oli tapana korjata kattoja joka vuosi. Ja siksi tällainen kattotyyppi, joka oli tässä kaupungissa, täällä Korasinissa, oli samaa tyyppiä kuin talossa Kapernaumissa ja myös Betsaidassa. Mutta mikä oli tämän kaupungin tulon lähde? Miten he elättivät itsensä? Tämä ei ollut kalastajakaupunki, kuten Betsaida ja Kapernaum, jotka molemmat sijaitsevat Galilean meren rannalla, jonka voimme nähdä taustalla. Tämä kaupunki eli jostain muusta, jonka haluan näyttää teille. Tulkaa mukaani. Tämä kaupunki eli maataloudesta. He tuottivat korkealaatuisia viljoja sekä viinirypäleitä viinin valmistukseen. Mutta kaupungin tärkein elinkeino oli oliiviöljyn tuotanto. Ja nyt olemme sisällä Raamatun aikaisessa oliiviöljytehtaassa. Tässä voimme nähdä oliiviöljyn puristimen ja miten se toimi. Tällä alueella he laittoivat kaikki oliivit. Sitten tämä suuri kivi pyöri niiden päällä murskaten oliivit. Ja mitä siitä syntyi? Mitä tästä tuotannosta tuli? Se ei ollut öljyä, ystävät. Se oli sekoitus kuoria, kiviä ja öljyä, kaikki sekaisin. Sitten he ottivat kaikki nämä oliivit, jotka oli kirjaimellisesti puristettu. Ne laitettiin suuriin koreihin ja kori toimi eräänlaisena sihtinä, suodattimena. Täällä korit asetettiin päällekkäin ja sitten suuri puupalkki, jossa oli kivipainoja, puristi näitä koreja ja silloin öljy valui ulos. Voimme nähdä täällä, ystävät, tämä kouru keräsi öljyn ja se putosi tänne sisälle. Tämä on tila, jossa kaikki öljy säilytettiin. Ja Korasin pystyi tuottamaan jopa 15 tonnia öljyä jokaisella kaudella. Ja tämä toi paljon vaurautta tälle kaupungille. Kolme kaupunkia, jotka Jeesus kirosi. Korasin,
Betsaidan ja Kapernaumin. Ne tuhottiin ja ne ovat olleet raunioina jo vuosisatojen ajan, kuten voitte nähdä. Ainoat asukkaat ovat Shvaneisela, kalliohyraksit, jotka ovat nämä pienet eläimet täällä, elävät kivien välissä. Ja ainoat äänet, joita täällä kuulemme ja jotka rikkovat hiljaisuuden, ovat pyhiinvaeltajien ja turistien ryhmien, jotka tulevat tutustumaan näiden kaupunkien menneisyyteen. Katsokaa tätä rakennusta, joka on hieman erilainen kuin muut täällä. Voimme nähdä muutamia portaita, jotka laskeutuvat alas, ja eräänlaisen altaan, joka on täynnä vettä. Ja muuten tätä vettä ei ole täyttänyt kansallispuiston henkilökunta. Tämä vedenjakelujärjestelmä, joka on peräisin Raamatun ajoilta, toimii yhä tänäkin päivänä. Se on todella vaikuttavaa. Mutta mikä tämä vesivarasto oikein oli? Tämä ei ollut juomavettä. Tämä oli nimittäin mikve, rituaalikylpy, juutalainen puhdistautumiskylpy. Ja tehdään tämä selväksi. Jeesus ei koskaan tuominnut eikä puhunut mikveä vastaan. Kuitenkin Jeesus opettaa, että todellisuudessa tärkeää ei ole se, mikä menee kehoon tai ulkopuolen puhdistaminen, vaan tärkeää on se, mikä tulee ulos siitä. Mitä hyötyä oli siitä, että Korasin väestö Jeesuksen aikaan tuli tänne puhdistautumaan, pukeutui puhtaisiin vaatteisiin, mutta lähti täältä ja teki Jumala tietää mitä. Juuri siksi tämän kaupungin puhdistautuminen oli usein ulkoista, mutta se, mitä oli sisällä, ei aina ollut sopusoinnussa sen kanssa. Ja nyt siirrymme kaupungin tärkeimpään paikkaan, synagogaan. Sillä me tiedämme, että Jeesus opetti Korasin synagogassa. Lähdetäänkö etsimään sitä? Tässä voimme nähdä rakennuksen kulman, joka on kaikkein vaikuttavin kaupungissa. Tämä oli synagoga, mutta tässä oli jotain hieman outoa. Ehkä voimme jopa sanoa, että jotain väärää tässä paikassa. Huomatkaa, että kaikki nämä kivet, kaikki mitä näytän teille täällä ulkopuolella, nämä kivet olivat joko sisällä tai synagogan julkisivussa. Ei epäilystäkään. Tämä oli osa tätä synagogaa. Mutta tulkaa tänne, katsokaa läheltä. Voimme nähdä täällä ihmishahmoja ja useita niistä. Ja kysymys kuuluu, mitä ihmishahmot tekevät Jumalan palvontapaikassa? Raamattu sanoo meille selvästi, älä tee itsellesi kuvia. Mutta jos teistä tämä tuntuu oudolta, odottakaa, kunnes näette, mitä tällä toisella kivellä on. Jos siirrymme tästä muutaman metrin eteenpäin, voimme nähdä lisää. Kasvot. Katsokaa tänne kaikki. Tässä on naisen kasvot. Ja ympärillä on jotain hieman outoa. Tämä tässä kaikki. Tämä ei ole aurinko. Tämä on Medusa. Kyllä, kreikkalais-roomalaisen mytologian Medusa. Nainen, jolla on käärmehiukset. Kaikki, jotka katsoivat häneen, muuttuivat kiviksi. Mitä pakanallinen mytologia tekee synagogassa? Ja vastaus on, emme ole varmoja. Mutta ehkä tämä liittyy tämän kaupungin ihmisten olemukseen. Ydin, joka ei ehkä ole suunnattu vain Jumalaan, vaan ehkä myös tottunut muihin kuviin ja ehkä jopa epäjumalan palvelukseen. Joten ehkä tämä on pieni selitys siitä, mitä näemme. Mutta mennään nyt synagogaan. Ennen kuin tämä myrsky jatkuu, mennään selvittämään, mitä muuta väärää tässä paikassa on.
Tämä synagoga oli vaikuttava ja ylellinen. Siinä oli jopa 2 kerrosta. Myös sisäpuoli oli veistetty yksityiskohtaisesti. Ja myös täällä löydettiin pakanallisia kuvia kivissä. Ja katsokaa myös, mitä tästä synagogasta löydettiin. Mooseksen istuin. Mooseksen tuoli. Tällaisia tuoleja oli synagogissa jo Jeesuksen aikaan, ja se oli synagogan kunniatuoli. Varakkaimmat ihmiset, tärkeät henkilöt, ehkä kaupungin ulkopuolelta tulleet vieraat saivat istua kunniatuolilla. Ja kaikki täällä saattoivat nähdä hänet istumassa erityisellä tuolilla. Kuitenkin Jeesus kertoo meille Mooseksen tuolista ja erityisesti niistä, jotka istuivat siinä. Jeesus sanoo meille, meidän tulee kuunnella, mitä he sanovat, heidän opetuksiaan, mutta ei toimia kuten he. Sitten Jeesus puhui väkijoukoille ja opetuslapsilleen. Mooseksen istuimella istuvat kirjan oppineet ja fariseukset. Siksi tehkää ja noudattakaa kaikkea, mitä he teille sanovat. Mutta älkää ottako heistä mallia teoissanne, sillä he puhuvat, mutta eivät tee. Jeesus kutsuu heitä kirjaimellisesti tekopyhiksi. Sillä he puhuvat täällä hyvistä teoista, hyvän tekeväisyydestä, oikeasta tavasta noudattaa lakia. Mutta sisimmässään, omassa elämässään, he usein tekivät päinvastoin. Ja ehkä juuri tämä oli yksi Korasinin suurista ongelmista. Tämä kaupunki kuunteli Jeesuksen puheita, kuunteli hänen opetuksiaan, aivan kuten hekin joskus kuuntelivat, mitä sanottiin Mooseksen istuimelta. Mutta he eivät muuttaneet teitään. Jeesus kulki tästä ohi. Jeesus teki niin monia ihmeitä, mutta he eivät kuunnelleet. Jeesus, ilman epäilystäkään, oli Korasinin synagogassa. Mutta oliko tämä se synagoga? Arkeologit. Pitkään sanottiin, ettei tämä ollut Jeesuksen synagoga. Arkeologit, jotka aikoinaan kaivoivat tätä synagogaa, päättelivät, että se rakennettiin vasta Byzantin aikana. Toisin sanoen, vuosisatoja sen jälkeen, kun Jeesus kulki tällä alueella. Siksi he päättelivät, ettei Jeesus ollut tässä synagogassa, että hän ei voinut käydä paikassa, jota ei ollut vielä edes rakennettu. Kuitenkin uudet arkeologiset kaivaukset mullistavat tämän ajattelun. Ja kuka teki nämä kaivaukset? En archéologie, aia kointavo. Shalom! Shalom! Kerro meille, mitä löysit täältä. Joten minun työni arkeologina on kaivaa pinnan alle, katsoa alapuolelle, koska kerrokset ovat toistensa päällä. Tarkoitan, kun ihmiset asuvat samassa paikassa satoja tai tuhansia vuosia. Rakennukset kasaantuvat toistensa päälle. Joten meidän täytyy poistaa kerros kerrokselta päästäksemme alempiin kerroksiin. Ja aiemmat arkeologit, jotka kaivoivat tässä synagogassa, tutkivat osia siitä ja päätyivät siihen johtopäätökseen, ettei aiempaa synagogaa ole. Mutta tässä ei ole järkeä, koska tiedämme Uudesta testamentista, että Jeesus oli täällä ja opetti täällä. Joten täällä täytyy olla jonkinlainen synagoga, koska synagogassa opetetaan. Ja mitä me itse asiassa teimme, oli kaivaa lattian alle etsiäksemme uusia löytöjä. Se voisi kertoa meille aiemmasta rakennuksesta, joka edelsi tätä myöhempää byzanttilaista synagogaa. Voimme katsoa muiden Galilean synagogien arkeologisia kaivauksia ja näemme synagogakerroksia kerros kerroksen päällä. Esimerkiksi Arbelin vuorella, joka on myös hyvin tärkeä raamatullinen paikka, oli synagoga. Jostain syystä se tuhoutui tai oli hyvin vahingoittunut. He purkivat sen ja rakensivat uuden sen päälle ja vielä toisen sen päälle. Arbelissa on 5 kerrosta synagogia,
Eikä tämä ole ainoa esimerkki. Siksi Ahia ajatteli, että jos täällä on synagoga, loogisin paikka löytää toinen synagoga on jalkojemme alla. Mutta jälleen kerran, 60-luvulla tänne tulleet arkeologit sanoivat, ettei lattian alla ollut mitään. Siellä oli vain kiviä ja lohkareita lisää, mutta ei enää arkeologiaa. Ja Ahia oli ensimmäinen, joka todella nosti tämän lattian. Ja haluan, että hän kertoo meille siitä. Koska meillä oli aiemmin arkeologeja kaivamassa täällä, meidän piti ensin välttää kaikkea, mitä he olivat kaivaneet ja mahdollisesti sotkeneet. Ja toiseksi meidän täytyy olla todella varovaisia. Koska tiedämme, että Jeesuksen ajan synagogat rakennettiin paljon yksinkertaisemmiksi kuin myöhemmät synagogat. Koska ne olivat enemmän talojen kuin temppelien kaltaisia. Joten sun täytyy etsiä hyvin hienovaraisia, hyvin pieniä jäänteitä. Kun nostimme tämän, huomasimme ensin, että synagogalla oli 2 rakennusvaihetta. Se tuhoutui ja rakennettiin uudelleen. Joten se tarkoittaa, kuten sanoit, että siinä on eri tasoja. Ja tämä rohkaisi meitä, koska ajattelimme, että okei, jos tässä on eri tasoja, ehkä sen alla on vielä yksi taso. Ja me poistimme tämän tason, menimme vielä 1 kerroksen alemmas. Ja mitä sieltä löysimme olivat jäänteitä, jotka vihjaavat meille, että tämä on paikka, jossa muinainen synagoga oli. Asia on niin, että kun he rakensivat tämän synagogan 400 vuotta Jeesuksen jälkeen, heidän piti rakentaa siitä vahva. He purkivat suurimman osan siitä, mitä siellä aiemmin oli, ja rakensivat valtavista suolakivistä tasaisen pohjan, joka peitti alleen kaiken, mitä siellä oli ennen. Mutta noiden kivien sisältä löysimme kolikoita ja keramiikkaa. Miksi se on tärkeää? Koska keramiikka ja kolikot voidaan ajoittaa. Voimme ajoittaa ne ja sanoa, että tämä on Jeesuksen ajalta. Ja minulla on tässä kolikko, Wow. jonka löysimme täältä. Ja tämä on kolikko ensimmäiseltä vuosisadalta ennen Kristusta, juuri ennen Jeesuksen aikaa. Ja tällaisia löydät. Ja näet, että siinä on palmupuu, tässä on palmupuu ja tässä on vehnän tähkä. Ja tämä on ajoitettu juuri ennen Jeesuksen aikaa. Se tarkoittaa, että ihmiset olivat täällä tuohon aikaan. Ja tämä on se, mitä löydät lattian alta. Se tarkoittaa, että meillä on jäänteitä Jeesuksen ajalta ja jopa Jeesusta edeltävältä ajalta täällä. Ystävät, olen todella liikuttunut. Kosketan kolikkoa, joka oli tämän synagogan lattian alla. Ja tämä kolikko on Jeesusta edeltävältä ajalta, hieman ennen Jeesusta, kuten hän meille kertoi. Se tarkoittaa, että joku oli jo pudottanut tämän kolikon ja se oli jo hautautunut Jeesuksen aikaan mennessä. Ja sen löysivät uudelleen Ahia ja kaikki tämän projektin arkeologit. Se on todella uskomatonta. Et tarvitse vain ajoitusta, keramiikkaa ja kolikkoa, pieniä löytöjä, vaan tarvitset myös arkkitehtuuri. Mutta ongelma on siinä, että kun he rakensivat tämän synagogan vuosisatoja myöhemmin, he tuhosivat kaiken. Joten etsimme vihjeitä aiemmasta rakennuksesta. Aiemmin täällä kaivaneet arkeologit olivat oikeassa. Lattiamme alla ei ole seiniä, mutta voimme löytää muinaisen synagogan jäänteitä. Ja tällaisia jäänteitä on tämän rakennuksen ympärillä. Kaikki yksityiskohdat, kaikki arkkitehtuuri, jonka näimme aiemmasta synagogasta, joka oli erittäin taidokkaasti tehty, kaiverrettu, kuten esimerkiksi Medusa, on selvinnyt, että tämä oli bysanttilaiselta kaudelta. Se tarkoittaa, että se on Jeesuksen jälkeiseltä ajalta. Varsinainen synagoga Jeesuksen ajoilta, se oli paljon yksinkertaisempi. Siinä ei ollut kaikkia näitä koristeita ja yksityiskohtia. Ja siksi nyt etsimme yhdessä. Ahia auttaa meitä etsimään alkuperäiset synagogan kivet Jeesuksen ajoilta. Voimme jopa sanoa, että nämä kivet ovat ehkä nähneet ja kuulleet Jeesuksen, kun hän oli täällä opettamassa tai ainakin yrittämässä opettaa näitä ihmisiä. Ja me voimme nähdä nämä kivet ja luoda yhteys Jeesuksen täällä oloon. Joten voitko auttaa meitä? Voitko auttaa meitä löytämään alkuperäiset kivet? Lähdetäänkö? No niin, etsitään sitä. Kiitos paljon. Joten tämä on yksi niistä esineistä, joita odotamme olevan peräisin ensimmäiseltä vuosisadalta. Wow. Mistä me tiedämme? Tämä on pylvään kanta.
Toisin kuin Byzantin synagogan pylväät, jotka ovat pitkiä, ensimmäisellä vuosisadalla tiedämme, etteivät he tehneet pitkiä pylväitä. Heillä ei ollut siihen teknologiaa. Ne leikattiin paloiksi ja asetettiin päällekkäin. Ja kuten näet, tämä on pylvään lyhyt varsi, joten tämä on ensimmäiseltä vuosisadalta. Toiseksi näet tämän nupin tässä. Tämä on jälleen tyypillistä ensimmäiselle vuosisadalle. He käyttivät näitä nuppuja nostaakseen ne paikoilleen. Joten tämä on itse asiassa pala ensimmäisen vuosisadan Korasinin synagogasta, jossa Jeesus saarnasi. Eikä tämä ole ainoa. Meillä on myös pylvään pää, joka on koristeellisempi, ja se on juuri tässä. Katsotaanpa sitä. Mennään. Wow. Sinun pitäisi kuvitella, että pylväs menee alas tässä, ja tässä on katto. Ja tämä on hyvin erilainen kuin se, mikä meillä on bysanttilaisessa synagogassa, jotka ovat hyvin koristeltuja. Ja tämä on taas tyypillistä ensimmäiselle vuosisadalle ja erityisesti ensimmäisen vuosisadan synagogille. Meillä on näitä Magdalassa, meillä on tämä Nobelissa, meillä on näitä muissa ensimmäisen vuosisadan synagogissa. Nyt meillä on muutama muu pylväs ja kapiteeli tällaisia täällä ympärillä. Itse asiassa, mitä voimme sanoa tästä kapiteelista, on se, että tämä kivi kuuli Jeesuksen puhuvan. Katsokaa, kuinka vaikuttavaa on, miten voimme yhdistää Raamatun arkeologiaan. Raamattu kertoi meille, että Jeesus tuli Korasiniin. Ja tiedämme myös Raamatusta, että Jeesus tapasi saarnata synagogissa. Joten kaikki looginen päättelymme on aina kertonut meille, että täällä pitäisi olla Jeesuksen ajan synagoga. Mutta arkeologit, erityisesti 1960-luvulla ja sitä ennen, sanoivat, ei, täällä ei ollut synagogaa. Ja näemme arkeologian kehityksen. Ja nyt olemme täällä arkeologin kanssa, joka on yksi Israelin arvostetuimmista, kertomassa meille. Hänen omilla sanoillaan, ystävät, ei vain minun, että Jeesus oli täällä kirjaimellisesti tässä synagogassa, ja että tämä kivi on todennäköistä, että se kuuli sanat ja opetukset, joita ei aina päätyneet niiden korviin, jotka olivat täällä. Mutta Jeesus oli täällä. Hän yritti puhua kaupungille, yritti muuttaa sen tapoja, mutta kuten tiedämme sekä raamatullisen kertomuksen lopusta, että tämän kaupungin traagisesta lopusta, kaupunki ei muuttanut tapojaan. Joten synagoga itsessään ei ole vain tätä rakennusta vanhempi, vaan meillä on rakennus Jeesuksen omalta ajalta. Tiedämme, että itse kaupunki on vieläkin vanhempi, jopa 120 vuotta vanhempi kuin Jeesus, eli toisella vuosisadalla ennen Kristus. Mistä me tiedämme tämän? Koska olemme tehneet lisää kaivauksia sen ympärillä ja voimme siten paremmin ymmärtää, miten tämä kylä on kehittynyt vuosisatojen aikana. Joten Ahian kaivaukset onnistuivat todistamaan, että synagoga todella oli olemassa Jeesuksen aikaan ja että kaupunki on vanhempi kuin aiemmin ajateltiin. Eikä siinä vielä kaikki. Hän onnistui todistamaan, että tämän kaupungin tuhoaminen tapahtui täysin eri aikaan ja eri tavalla kuin arkeologit olivat uskoneet. Hän teki siis vallankumouksen Korasinin tuhon loppuvaiheen tutkimuksissa. Ja juuri tämän aiomme näyttää teille yhdessä ensi viikolla. Minulla on myös etuoikeus päästä kaivamaan täällä Korasinissa Ahjan kanssa. Aiomme siis kaivaa ja käyttää jotain, mitä en itse ole koskaan käyttänyt kaivauksissa, eli metallin paljastinta. Älkää siis missatko uutta yhteistä videotamme, jossa näytämme teille asioita, joita emme itsekään ole vielä nähneet. Toivottavasti piditte videosta ja nähdään ensi viikolla. Shalom! Shalom!